Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla käytiin läpi, kuinka kokonaisluvut ja desimaaliluvut voidaan muuttaa binäärimuotoon. Kummankin kohdalla huomattiin, että valittu bittimäärä vaikuttaa käytettävissä olevaan lukualueeseen ja desimaalilukua kuvaavien liukulukujen kohdalla jopa esitystarkkuuteen. Lopuksi tarkasteltiin vielä symboleiden koodaamista, eli miten esimerkiksi kirjainakkosta voidaan standardoida siten, että kutakin merkkiä vastaa yksi ja yksiselitteinen numero, eli binääriesitys. Mutta maailmassa on paljon muutakin tietoa, joka pitäisi muuttaa binääriseen muotoon. Lähdetään siis tarkastelemaan yleistä tapaa tehdä tämä muunnos. Tätä muunnosta kutsutaan digitoinniksi. Ajatuksena on, että todellisesta maailmasta mitattua tai havaittua tietoa siirretään numeriseen muotoon, ja numerista muotoahan me viime kerran pohjalta osaamme jo muuntaa binääriseksi. Digitoinnissa on piilossa kaksi muunnosongelmaa. Näytteistys, eli samplaus, ja kvantisointi. Ne kumpikin täytyy ratkaista erikseen, ja ne kumpikin vaikuttavat digitoidun tiedon laatuun. Lähdetään liikkeelle näytteistyksestä. Näytteistyksen idea on se, että mitataan tietyllä tiheydellä näytearvoja, eli sampleja, jotka muutetaan lukuarvoiksi. Oletetaan, että meillä on ajan yli jatkuvaa tietoa. Tämä signaali voi olla vaikkapa antureilta tulevaa mittausdataa, kuten lämpötila, ilmanpaine tai valoisuus. Näytteistyksessä tästä jatkuvasta signaalista otetaan näytteitä aina tietyn ajan välein. Tätä kutsutaan näytteistys- eli samplaustaajuudeksi, ja se ilmaistaan hertseinä. Ehkä tyypillisin esimerkki on ääni, jossa mitataan ilmanpaineen vaihtelua. Mikrofonissa on herkkä kalvo, joka värähtelee paineenvaihtelun myötä, ja tätä värähtelyn määrää voidaan mitata. Näytteistyksessä näistä mittaustuloksista otetaan tasaisin väliajoin näytteitä, esimerkiksi 48 kHz taajuudella, siis 48 000 näytettä sekunnissa. Jos tarkastelemme näitä näytteitä erikseen, huomaamme, että ne aproksimoivat alkuperäistä signaalia. Tämä aproksimaatio on tietysti sitä tarkempi, mitä tiheämmin näytteitä otetaan, mutta samalla tietysti tuotetaan enemmän dataa, jota täytyy käsitellä ja tallentaa. On silti huomattava, että me emme pysty tallentamaan alkuperäistä jatkuvaa signaalia, vaan pelkästään diskreettejä arvoja sen tilasta eri hetkinä. Mitä tiheämmin näytteitä otetaan, sitä lähemmäksi päästään alkuperäistä signaalia, mutta ei koskaan täysin siihen. Mitä tapahtuu, jos näytteistystaajuus on liian matala? Oletetaan, että meillä on sama jatkuva signaali kuin äsken, mutta otamme siitä näytteitä paljon harvemmin. Jos nämä näytearvot siirretään nyt omalle akselilleen ja ne yhdistetään toisiinsa, tuloksena on kolmioaalto, jonka taajuus on 1/6 alkuperäisestä siniaallosta. Jos tämä olisi äänisignaali, niin äänen korkeuden lisäksi myös äänen väri olisi aivan erilainen. Tätä ilmiötä kutsutaan aliasoinniksi. Kuinka suuri näytteistystaajuuden pitäisi sitten olla, ettei tätä aliasointiefektiä pääsisi syntymään? Tähän kysymykseen esitti vastauksen ruotsalais-amerikkalainen insinööri Harry Nyqvist. Tämä Nyqvistin taajuutena tunnettu raja on helppo laskea. Näytteistystaajuuden fs täytyy olla suurempi tai yhtä suuri kuin 2 kertaa korkein säilytettävä taajuus fmax. Esimerkiksi korkein taajuus, jota ihminen pystyy kuulemaan, on noin 20 kHz. Siispä jos haluamme säilyttää näytteistyksessä tuon taajuuden, eli fmax on 20 kHz, niin näytteistystaajuuden fs on oltava vähintään 40 kHz. Näytteistys tulee esiin myös kuvissa. Tässä esimerkissä vasemmalla on alkuperäinen kuva, jota on näytteistetty 50% tarkkuudella toisessa kuvassa, 20% tarkkuudella kolmannessa kuvassa ja 10% tarkkuudella neljännessä kuvassa. Kun näytteiden määrä vähenee, kuvan vaatima koko tavuina myös vähenee ensimmäisen kuvan 477 kilotavusta viimeisen kuvan 9 kilotavuun. Huomattavin ero on kuitenkin kuvien laatu, joka heikkenee aina näytemäärän vähentyessä. Erityisen hyvin tämä näkyy kuvan kissan viiksikarvoista ja silmistä, joiden terävyys häviää kuvasarjassa. Siirrytäänpä digitoinnin toiseen muunnosongelmaan,
eli kvantisointiin. Näytteistyksessä diskretisoimme tarkasteltavan aineiston näytteiksi. Kvantisoinnissa tarkastellaan sitä, miten nämä näytteet muutetaan lukuarvoiksi, jotka voidaan sitten muuntaa binäärimuotoon. Aiemmin oli puhetta siitä, kuinka valittu bittimäärä asettaa rajan kokonaisluvulle. Kvantisoinnissa mitattu näyte pitäisi nyt sijoittaa valitulle arvoalueelle niin, että maksimi- ja minimiarvot mahtuvat sen sisään. Näitä lukualueen kokonaislukuarvoja kutsutaan kvantisointitasoiksi. Jos kutakin näytettä varten käytetään yksi tavu eli 8 bittiä, käytössä on 256 kvantisointitasoa. 16 bitillä reilut 65 000 kvantisointitasoa ja 24 bitillä noin 16,8 miljoonaa kvantisointitasoa. Kun olemme tehneet näytteistyksen, kukin näytearvo täytyy nyt sijoittaa lähimmälle kvantisointitasolle, eli pyöristää johonkin kokonaislukuun. Jos näyte ylittää tai alittaa suurimman tai pienimmän kvantisointitason, tapahtuu leikkautuminen, sillä näyte kvantisoidaan joko maksimiin tai minimiin. Esimerkiksi äänisignaalissa tämä kuuluu särönä. Digitoinnissa on siis huomattava, että siinä joudutaan tekemään 2 approksimaatiota, näytteistys ja kvantisointi. Mitä tiheämpi näytteistystaajuus, sitä parempi laatu, ja mitä enemmän kvantisointitasoja, sitä parempi laatu. Mutta samalla kummassakin tapauksessa sitä suurempi muistinkulutus ja prosessoinnin tarve. Kvantisoinnin vaikutus näkyy hyvin kuvissa. Tässä esimerkissä oikeanpuolisessa kuvassa on käytetty vain 16 väriä, eli siinä on vain 16 kvantisointitasoa. Kvantisointitasojen määrän väheneminen näkyy hyvin esimerkiksi väriliukumissa, jotka ovat paljon karkeampia kuin alkuperäisessä kuvassa. Tämä käy hyvin ilmi, kun tarkastellaan värispektriä. Nyt oikealla on käytetty vain 4 väriä, liila, turkoosi, keltainen ja valkoinen. Niiden välisiä sävyjä on pyritty jäljittelemään rasteroinnin avulla. Digitointi antaa yleisen keinon muuntaa mitä tahansa mitattavaa tietoa binäärimuotoon niin, että sen jälkeen sitä voidaan käsitellä tietokoneella. Ensin reaalimaailman ilmiö on mitattava jollakin laitteella niin, että se voidaan näytteistää. Tämän jälkeen näytteet täytyy kvantisoida, jotta ne olisivat pelkkiä ykkösiä ja nollia, joilla tietokone voi sitten operoida. Ennen kuin siirrymme tarkastelemaan, mitä nämä operaatiot voivat olla ja miten ne toimivat, meidän on vielä tarkasteltava yhtä teemaa tiedon symbolisesta esitysmuodosta. Symbolit nimittäin eivät aina ole samanarvoisia, vaan jotkin niistä voivat sisältää enemmän tietoa kuin toiset. Meidän on siis vielä tutustuttava informaatioteoriaan.